On tää hyvä vakaa. Kyllä se pitäisi olla ihan On se ehkä kohtuullisen hyvä. Niin, tänne vaan niin saat vähän ihonväriä siihen. aika hyvä vakaa. Niin. Kyllä Sonissa se on yllättävän hyvä. Se on vielä kun ottaa sen just näin Se on käteen. oikean asentoon. Niin. Mutta se pitäisi vielä virittää sitten se remmi. Joo, se remmi, joo. Kyllähän sitten alkaa olemaan. Kyllä saa tosi vakaata. Sitä tietysti näkee, kun zoomaat sen sinne telepäähän, että vieläkö se minulta rupeaa tärisemään. Pitäisi testata krapulassa. Niin. On tää vakaa. Niin. Sitä tietysti näkee, kun zoomaat sen sinne telepäähän, että vieläkö se minulta rupeaa tärisemään. Pitäisi testata krapulassa. Niin. On tää vakaa. Niin. Ja se kameran tyyppi, tietysti sekin auttaa, mutta nopeammin mä sen tyyppi suoraan. Mun piti se katsoa tuossa joku Mulla ei ole siis se on tuo Jupio, mutta siinä on kaiken lisäksi vielä se Canonin loppu, että siinä on vain Sony, Olympus Puji, Nikon. Joo. Mutta kyllä meillä niitä yleensä on talossa. Niin joo. Mä hei, seuraavan kerran kun mä kuulin ohitti, niin mä siihen mennessä katsoa itselleni ylös mikä se oli, kun mä muistan. Hoidetaan homma. Hei, moro. Moro. Tämä on testivideo. Niin, okei. Jotain sanoin, että siitä tuli jonkinlainen. Jaa, niin vähän ääntä. Joo. Niin. Joo. Saako haastatella tällä eteisyydellä? Niin varmaan, joo. mutta kunhan kokeile. Niin. No kun nyt kuulee ainakin vähän. Joo. Kuulet hyvin nyt, että tuleeko takaa ääntä vai edestä ääntä, kun jutellaan tälleen kameran ylitteen. Joo. Kyllä se ehkä lisämikin, Joo, kyllä. Se on sitten... jos sä haastatteluja sillä meinaat tehdä, niin kannattaa investoida siihen. Kyllä. Muuten se ei. Huhtikuussa pitäisi olla hyvä ja kiinni ja pieni kamera, videokamera. Okei. Okei, kai tuota riittää. On tuolla sen verran pimeetä, että mä en tahdo silmällä nähdä sinne, mutta tää kamera näyttää.